Moikka! Pitkästä aikaa videopostauksen merkeissä. Kello on 2:30. Mä oon menossa tallille tässä parhaillaan. Mä ratsastan eka yhden hepan, sit mä rakennan Seralle innareita ja hyppään niitä ja sitten Matilda menee Seralla vielä loppuun. Ja koitan kuvailla teille nyt mahdollisimman paljon. Täällä on aivan älyttömän ihana keli. Tosi lämmintä, mutta toi kenttä ei oo kasteltu. Se oli eilen aika upottavaa, niin katsotaan millainen se on tänään, mutta eikä siinä nyt ratsastaan pysty. Mun pitää hakea vettä, että mä voin turottaa noin mössöt, mutta mä vien eka mun repun tänne kaappiin. Onnistunkohan mä tässä yhdellä? Onnistun. On ihan kaaosta. Ei maahan mitään. Kello on 3 ja mä oon vihdoin saanut vaihdettua kamat päälleni. Mä oon ollut vaan puhelimella tässä ja nyt mä menen hakemaan sitä heppaa tarhasta ja menin ratsastamaan. Raa! Essi! Kuuluuko se videopostaukseen? Joo! Pääsitkö nyt sun videopostaukseen? Pääsen! Tuutko sä tekee iltaa? Alright. Joo, Essi tulee tekemään iltatallin. Seralle minulla on tässä leipää. Okei, mä annan sitä kyllä tolle toisellekin hepalle, mutta Sera, täällä kuumassa kun sä seisot. Ihana paistatella päivää. Ihanaa paistatella päivää. Haluatko leivän? Anna kaikki. Näin. Ole hyvä. Mun on toi zebra-yksilö tuolla. No niin, poni on valmiina, nyt mennään. Täällä on pakko hehkuttaa tätä aivan ihanaa ilmaa. Täällä tulee kyllä aika kuuma, mutta ihanaa kun kerrankin on tämmönen lämmin päivä. Kun oli vähän taistelua, mutta tästä tuli ihan törkeen hyvä. Niin ihana ja kevyt ja ihan sika ihana heppa. Niin taitava heppa olit. Ihan hiessä. Niin, mennäänkö talliin? No niin, mennään talliin. Hän on valmis. Nyt mä pesen tän hepan varusteet ja sitten mä menen rakentamaan sitä innarisarjaa tonne ulos. No niin, nyt on varusteet pesty. Meidän rakentaa puomia kyllä näyttäisi olevan tosi paljon. Mutta tolpat on käytössä näköjään tuolla. Jee. Mitäs mä nyt keksin sitten? Mä haluaisin tehdä sellaista innarisarjaa, missä olisi joku 6 innaria. Se voisi olla ihan sopiva, mutta katsotaan nyt mitä tästä tulee. No niin, tällaisen mä sain nyt rakennettua. Ei mikään kovin hurjaa tämä ole, mutta nostetaan sitten näitä keskimmäisiä, niin saadaan ihan hyvä reeni. Nyt mä haen Seran tarhasta ja harjaan sen ja ottelen, että Matilda tulee. Sera! Lähdetäänkö hommiin? Mennäänkö hommiin? Ei mennä, sanoo se. Mä haluan olla ulkona. No niin, tuus nyt. Tulee. Tulee. Katso vaan, että tuu hakee mut. Ai kamala, se on lihavan näköinen. Ja mulla on silleen leipää tietysti lisää. Ehkä siksi se on niin lihava. Vaikka sillä, että mä leikkaisin ton harjan oikein mittaiseksi, se on ihan hirveän pitkä. Niin nyt se näyttää vähän enemmän ratsuhevoselta. Eiks niin, Sera? On niin likainen tää hevonen, mä en kestä. Jari aina tuolla turpeessa. No, hyvät piehtaroi. No niin, nyt mennään Seran kanssa. Onko on oikein tää portti auki, en muista. No ehkä mä en ota tuota nyt riskejä, että se on kiinni, koska se meidän tulee alas selästä, niin ehkä me talutaan sen nyt sinne. Ei oo pitkä matka. No
Serakin haluaa sanoa jotain. Oishan toi portti nyt tietysti ollut auki. No. Muuli. Onko se Sera muuli? Et sä oo. En ehtinyt hirveän tunteella nyt hypätä, kun noi tarvikin, niillä on joku estekurssi, ne tarvii noi kaikki tolpat, noi vähäiset tolpat, mitä tossa oli. Mut joo, ihan ok. Oisin ehkä halunnut tehdä vielä enemmän parempia toistoja, mutta niin, minkäs teet? Nyt Matilda ratsastaa Seralla vähän ja mä vähän niinku koutsaan sitä. Ja älä oikaise niitä kulmia, vaan ratsastat koko ajan. Muutakin kuin suora auraa. Niin, loppukäynneille. Taitava. Taitava. Niin. Täältä tulee. Täältä tulee. Otetaan. Nyt alkaa varusteiden pesu. Niin, sitten tehdään ruuat. Täältä kannet. Amperit. Nyt kesällä Sera saa vähän enemmän ruokaa. Saa peräti litran. Jos mä löydän tän kuumaa. Tää on tämmönen pähä vaaleanpunainen mitta. Litran tosta rukomiksia. Aamulla ja illalla. Näin. Sitten vaan kannet päälle. Näin. No, nyt Sera on kylmätty. Mä vien sen karsinaan syömään heiniä ja sitten mä voin vaihtaa omat kamat ja sitten Matilda heittääkin mut kotiin. Niin, nyt olen lähdössä. Otetaan täältä vielä lähtöleipänen. Tommonen. Sillä on kyllä siellä nyt heinät syönnissä. Kato mitä mä toin sulle. Otat sä loppupalankin. Suu täynnä. Ota tämä vielä. Ole hyvä. Hyvä. Meillä on tosiaan 7 nyt ja me lähdetään kotia kohti. Mä tulin tosiaan tänään bussilla, mutta nyt kun Matilda oli ratsastamassa myös, niin se heittää mut kotiin.